Nykäisen Liisa, syntyperäinen euralainen ja oikeasti kauttualainen. Mä olin 43 vuotta töissä paikallisesti Alasatakunnassa toimittajana ja sinä aikana tuli tutuksi kaikki Euran kylät. Nyt mä olen ollut pari vuotta eläkkeellä ja muuten ei jaksa, jos ei ole hyvässä kunnossa. Ja siitä kiitos Euran naisvoimistelijoille ja urheilutalon kivoille jumpille. Mä olen mukana SPR:ssä ja Pelastakaa lapsissa, sillä ne tekee molemmat hyvää työtä Eurassa. Mä olen mukana myös monikulttuurisessa kahvilassa. Sitä vetävät yhdessä SPR, Pelastakaa lapset, seurakunta ja MLL. Kivaa työtä ulkomaalaisten Euran kotiuttamiseksi. Monenlaista toimintaa Eurassa kolmas sektori harrastaa ja tekee Eurasta tosi kivan paikan asua.